Morjesta, täällä Vellu. Tänään meillä on mukana myös Jami ja Miro, meidän edistyneet oppilaat. Päivän aihe on Stickit-haaste. Meillä on kaikilla omalle tasolle sopivia trikkejä ja komboja laitettuna tänne arvontakulhoihin. Ja sieltä yksi kerrallaan me otetaan niitä, yritetään saada stickiin trikit, eli jäädä paikkaan. Jos joutuu ottaa askeleen, tukiaskeleen tai ei onnistu, joutuu tekemään 5 kyykkyjännehyppyä. Eli sitä enemmän mitä temput ei onnistu, niin jalat väsyy ja menee vielä vaikeammaksi. Oletteko pojat valmiina? Kuka aloittaa? Sami. Oi, heti pitkä kombo. Tornado backside 9 hook aerial full. Asia selvä. Okei. No niin, yksi yritys ja meno. No niin, Jami, mitä veikkaat, meneekö? Ehkä. Anna mennä. Tornado backside 9 hook aerial fulli. Ja stickiin! Kova! Kova! Heti ekalla. Sitten Miro vuoro. CV hyperfunkuu. Yksi yritys, niin se on vaikea. Vaikka yleensä menis, niin meneekö nyt? Oh! Ja kyllä! Kyllä! Komee! Hyvin treenattuja oppilaita selkeästi. Ja katsotaan, mikä lappu se tulee. Mä laitoin aika pahoja, mutta jes, mun helppo. Shuriken Twist Swing Gainer, tää pitäis mennä. Toivottavasti. Just joudust. Ei ollut puhdas, mutta meni. Anna mennä. Stickit haaste, eli täytyy jäädä paikkaan. CV full hyper. CV full hyper stickki, anna mennä. Siitä vaan saman tien. Tämähän on sun erikoisuus. Meneekö helposti? Oi ja kyllä! 2x2 ländii, hieno! Hei. Mikä se on? Cheat, ysi, hook, dederites, swing, true korkki. Joo. Cheat, ysi, hook, dederites, korkki. Geneerinen trikkauksen pohjakombo. Meneekö? Anna, koita. Vai tuleeko 5 kykyä ennen hyppää? No niin, yksi yritys. Katsotaan meneekö. Let's go. Cheat 9, hook, touchdown rights, korkki ja oi oi oi, niin kuin liimattu. Mitä ihmettä? Ootte te kovia? Ei, tää on mun pahin ja tuli heti. Hook, aerial, front swing rights, Gainer, switch swing, tuplakorkki. Mä en tiedä ländääks meissä, mutta koita. Tää on paha, mutta kyllä mennään. Yes. No niin, sen se ei näytä meille. Yes! Faalun 2007 pokaalista. Sideswipe. Kyllä menee. Ja kerro vähän sideswipeista. Raitsi hyper periaatteessa. Saakko ekalla? Toivottavasti. Anna mennä. Ja puhtaasti, nätisti. Vitsi. Hyvin menee. Kaikki tähän mennessä stickii. Sieltä Orleans Cup -pokaalista Daniel Grahamia vastaan Battlesta. Ei, CV Duplo. CV Duplo. Ensimmäinen tupla Mirolle. Koko session ensimmäinen tupla. Me haettiin vaan lämpöjä. Sitten. Mitä veikkaa Neo, meneekö? Helposti. Kyllä menee. Minkä prosentin antaisit? Mikä arvio? Montako prosenttia varmuus te läntäät? 110. Oi oi, menee. Oi oi, ensimmäinen kyykkyjännehyppy. Hienosti meni tupla, mutta siitä olisi pitänyt jatkaa. 5 kyykkyjännehyppyä. Anna mennä saman tien. Saman tien. Täysillä ylös. Voimaa. Hyvä. Oho, no niin. Mitä tulee? Round of PHS Arabian round of tuplafull. Eli arabi flikki, puolikierre voltti, arabi tuplakierre. Meneekö? Pitäis mennä. Okay. Pitäis olla helppo. Mitä? Ei ja tulee vähän tuplapulli. Oi tää! CV hyperlainia. No niin, meneekö? Mene.
Niin Jami. Ei mitään tällä teitä. Loppu tälleen toiminta. Mitä noin jo? Yes. No mitä ne sun on? Ja täällä on kunnon porukka kasassa. Helposti. Miten on mennyt tähän mennessä? Ihan hyvin. Ukko, ootko sä ekaa kertaa tänään salilla? Kerro, mistä sä löysit Legendrikkymi? Mä aloin 2 vuotta sitten katsoa sen kanavaa. Oho, aika siistiä. Ja nyt pääsit ekaa kertaa kohta tunnille. Ja sieltä Mirolta löytyypi. Mikä sieltä tulee? Scoot Full Swing Cork. Scoot Full Swing Cork, aika paha. Mitä veikkaa Lauri, meneekö? Varmaan. Kyllä menee. Chillisti. Chillisti. Noni. Mä en halua tehdä enempää kykyä. Sitten se on stikattava. Ja. Oi, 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 oi. Ai, jäi etukenoon fulli. Yleensä saat kyllä toh. Ai, ai, Jami innois. 5 kyykkyjenne hyppyä. Anna mennä. Se oliko kivaa? Tuntuuko vielä jaloissa? Okei. Okay. Mikä tulee? Yes, right swing cork. Tän pitäis olla helppo. Yes. Sinne meni. Tornado kick. No, onko helppo? Ei, ihan se hurja. Tornado kick. Meneekö? Kyllä menee, jos mäkin saan. Kyllä mä uskon. Menee, koska mäkin saan ja mä oon eka kertaa. Kyllä mä uskon, että toi saa. Kyllä mä uskon, että onks mä tein sitä? Pitää mennä. Onks mä tein sitä? Mäkin osaa sen. Oliko vaikee? Ihan hurjan helppo. Okei, tää on nyt Leon extra tornado. Meneekö? No meni, mutta ei tullu stikkiä. B-twist. B-twist. Tää on helppo, aika vaikee. No niin, sieltä lähtee. No niin. Meillä on pieni breikki, joten me otetaan nyt lappuja Vellun puolesta. Okei, no niin. Se on mun. Eiku ei olekaan hui. Se on mun. Joo, se on sun. Mikäs tuli? G9 hook, CV full. Eiku CV tupla full, voi. Mitä luulet, meneekö? Kyllä! Okei. Kyllä menee! Okei. Meneekö? Menee. Meneekö? Menee. Kaikki sanoo, että se menee. Hei. Se olis 5 kyykkyjä ne hyppyä. Päkki. Noi. Pop 3, hook, 5.40, rap 9, hook, cheat 7. Potku kombo. Meneekö? Menee. Meni. Ja yksi kaikki, jos nopeasti tehdään. Tunti on alkaa. Morjesta. Tällä ja vaikka. Mikä oli arabi? Rock. Arabi backi. Okei, anna mennä. Saman tien sinne. Se menee helppo. Ja ai, lähellä oli, mutta 5 kyykkyjänne hyppyä sieltä tulee. Äkkiä saman tien. Kyykkyjänne hypyt sieltä voimaa. Hufa. Yes, ja sitten oho, ja Miron vuoro. Näin tädädä. Kulin päästä. Cheat 7. YouTube. Ihan easy case. Anna mennä. Saa kannustaa, jos menee jää stikiin. Ai! Sieltä tuli 5 kyykkyjänne hyppyä. Sieltä ne napsahti. Tarvii siis peruspotku. Treeniä lisää. Okei. Okay. No sieltä tuli vaikee. Korksvin, Kainersvin, tuplakork. Eli 1-0-2. Yksi tuplakorkki meni stikiin. Katsotaan meneekö tää. Kelaamme yhtäkkiä 5 tuntia eteenpäin ajassa. Katoin videon tosta edellisestä ja huomasin, että otin kyllä siellä pienen tukiaskeleen,
oli liian tohkeissa, niin kun alkeiskurssi oli alkamassa ja meillä oli paljon uusia paikan päällä. Mulla oli aika kiire siinä ottaa uusia oppilaita vastaan salille ja infota, miten täällä homma toimii, joten nyt pistän sen piikkiin, että en huomannut alas tullessani, että otinkin pienen tukiaskeleen, mutta video paljasti, näin sen onneksi ajoissa. Joten tässä teille Jami ja Miro, mun 5 kyykkyjännehyppyä, ne täytyy tehdä. Tuli myös pieni himoton videon katsottua, niin testata, että saisinko one-shotattua, eli yhdellä yrityksellä nyt vielä illalla tehtyä sen saman oikeasti stikin. Palataan normaaliin aikaan. No niin, kello on tasan 6, eli nyt alkaa trikkaus alkeet tunti täällä. Me ei voida jatkaa. Pari temppua jäi vielä sinne tekemättä. Mä tiedän, että mulla olisi ollut tupla B vielä. Miten olette mieltä, miten meni pojat teillä? Hyvä meni. Tarpeeksi hyvin. En feilannut kuin 2. Ei hirveän hyvin. Mun mielestä meni ihan sairaan hyvin molemmilla. En olisi uskonut, että noin monta saadaan stikiin, koska molemmilla meni tosi hyvin. Toi ei ole helppoa. Ja on myös ylpeä. Mä yllätyin siitä, miten hyvin mullakin meni. Mutta lopetetaan tähän. Mitä kuuluu lopuksi sanoa? Että on ollut hyvä kouluttaja. Tilatkaa kanava ja laittakaa tykkäys. Laittakaa tykkäys, kommentoikaa ja tilatkaa kanava. No niin, just näin. Tilatkaa kanava ja laittakaa tykkäys. Nimenomaan, siinä kuulitte. Nähdään ensi kerralla. Moro!